Tervepä tuloa uuteen Snowcross-viikkoon ja kuten viime viikollakin, niin tälläkin viikolla Suomen ruotsalaisen, ehkä savolainen tai ainakin niin ruotsalainen sukunimi, ettei mitään järkeä vaikka Savosta ootkin, eli Dahlströmin Niko, a.k.a. viinakauppias. Kyllä, täällä taas. Entinen viinakauppias. Niin. Eikö sulla ollut joku story jostain armeijalta tähän sun sukunimeen? Että sitä ihmeteltiin armeijassa tai jossain myöskin, että miten voi tulla Niko Dahlström suoraan Kuopioon jostain metsistä. Joo, ja yrittihän ne mulle vähän niin kuin ruotsiakin. Ainakin puhuakin ihan. Joo, mä oon kuitenkin sen verran vahva suomenruotsa, mä en puhu sit ennen sanaa. Ja minkäännäköistä suomenruotsalaisuutta ei. Protestoi jo niin kuin koulussa ruotsin kieltä vastaan, että tyhmä sinänsä. Kaikille, ketkä nyt on koulussa, niin opiskella kansakieli. Se olisi ihan oleellista. Se olisi oikeasti oleellista. Mutta spekuloidaan vähän kuskeja. Meillä on muutama semmoinen tiimi, mistä ainakin tiedetään nyt suurin piirtein kuljettajat ja tiedetäänkin, mutta lähdetäänkö vahvoista spekulaatioista siitä, että ketä me nähdään pro-luokassa? Voisin vaikka väittää, että Pihlajan Aki tulee pro-luokkaan. Taas. Joo. No, Akia me tiedetään. Siitä on varmaan turha ihan hirveästi aikaa tuhlata. Et enemmänkin käyttäisin siihen aikaan, että luen kiitos, siellä alkaa olla kuskeja, jotka laittaa kampoille. Kyllä, juuri näin. Niinku, se on aika dominanssia ollut ja toki ne näkyy niin kuin Akillakin ne jenkkivuodet ja se, että se on testannut laitteita paljon, se ajaa ihan pirusti ja kaikkea muuta tällaista, että se näkyy kyllä siinä niin kuin vuosien varrella siinä sen touhussa ja se on aivan järjettömässä kunnossa joka vuosi, niin sen huomaa. Mutta Joo, Akilla vuodet näkyy erillä tavalla kuin meillä. Joo. Itsellä ei kasva kuin maha ja silmäpussi. Joo, mutta se mitä huhua kuulet, että kyllä sekin joutuu jo ihan oikeasti reenaamaan. Joo, kyllä. Kuntoa pitää olla. Että siellä rupeaa tulemaan pikkuhiljaa, muut kuskit alkaa koputtelemaan siihen takapuskuriin. Joo, todellakin. Kyllä se joutuu niinku ihan ajamalla ajamaan. Sitten jos katsotaan niinku viime vuoden SM-pisteissä, niin Pihlajan Aki 224, Rinteen Topi 179 pistettä. Topin Instagramia sen verran kyyläili, että siellä lukee kyllä Pro ja Snowcrossi, niin väittäisin, että Prossa varmasti tulee kyllä ajamaan. Onko Topi jo sen ikään, että se pääsisi MMiin? Tai EMiin? EMiin taitaa päästä, mutta pääseekö se vielä MM? EMiin pääsee. Kun viime vuonnahan sillä, oliko niin, että ikä ei muistaakseni riittänyt. Joo. Vauhti olisi riittänyt kyllä varmasti, mutta ikä ei riittänyt. Jos nyt riittäisi ikä, niin veikkaan, että siinä on aika kova myöskin tollainen niin kuin EM-meininki. Joo, kyllähän se niin kuin, siis ihan järjetön luonnonlahjakkuus. Niin. Tai lahjakkuudella on päässyt johonkin asti, mutta kyllähän tämä loppu on, niin kyllähän se on joutunut tekemään töitä sekin. On joo, todellakin. Niin kuin se mitä on somesta ja muualta seurannut, niin kyllähän se tekee niin kuin järjettömän määrän duunia ja reenaa paljon ja ajaa motocrossia kesäiset ja muuta vastaavaa. Ja en mä tiedä, ehkä se pahin semmoinen niin kuin nuoruuden höntyily ja turhat riskit on vähän sieltä jo nyt pro-tasolla tippunut pois. Ehkä se pahin. On se ihan pahin, mutta kyllä sieltä vielä löytyy sellaista, niin kuin minun mielestä nähtävissä sellaista vielä nuoruuden intoa ja huimuutta. No. Et samaa pystyy niin kuin jossain vaiheessa, tai seuraan vieläkin hyvinkin aktiivisesti jotain Rehu Aleksia. Kyllä. Niin Aleksi ajohan on muuttunut, siis sehän ei enää lähde tyhmänä painaan jotain triploja, mitä se painaa joskus Torniossa, että se oli sairasta. Mä muistan edelleenkin sen. Alulla on niin paljon varmemmaksi muuttunut. Sitten välillä menee näkeen potkukelkallakin. Mutta joo, mutta se on, siinä on toinen kyllä semmoisia hienoja hetkiä, että jos historiassa ei ole koskaan nähty, niin nyt on myöskin viime vuonna nähty se työntämällä, vai toissa vuonna. Työntämälläkin pääsee maaliin. Joo, ja mä luulen, että siinä oli kyllä sellainen, että kyllä Allu on siitä aika paljon näkyvyyttä saanut. Kyllä, joo, sillä on ihan muutama klikki ehkä siitä tullut. Mutta pysytäänkö vielä rinteessä ja käydään Alluakin voidaan kohtaisesti vähän? Voidaan Alluakin kyllä sivuuttaa, mutta kyllä mä niin kuin sanon, että jos ei Rinteen Topi, kyllä näkisin, että siinä on semmoinen Pihlajan
todella kova haastaja. Jos sillä vaan se nimenomaan se pakka pysyy silleen kasassa, että se ei lähde höntyilemään liikaa, niin kyllä se voi ottaa niin kuin nyt sen pro-mestaruuden. Mutta siellä on kovia muitakin, jotka pystyy, mihinkä on muutama ottanutkin, mutta ja sitten parasta tässä on vielä, että jos ei Topi nyt tänä vuonna siellä vetää ottaa, niin sillähän on vasta ura-alussa. Niin just näin, joo. Että se on niin kuin Suomen ja voidaan sanoa Euroopankin tasolla niin todella korkealla. Siis niin kuin, vaikka hän ei ole EM:ää ajanutkaan koskaan, niin se on silti todella korkealla. Ja mitä se on, 16-17-vuotias kaveri. Mutta Topi tarvii ehdottomasti sitten jonkun mediakoulutuksen. Totuushan on se, että jos se tuohon tahtiin jatkaa, niin ei mene monta vuotta, kun se on jenkkilä-tasoinen kuski. Kyllä. Tai onkin jo varmasti kuljettajana. Mut pieni mediakoulutus Topille ehkä. They put shit on my face, vai mitä se niin. The shit on my face ja näin poispäin, mutta niin semmoisia kevyitä voi ehkä olla ihan hyvä järjestää myöskin, että aika monesti siihen tyssätään sitten, tai niin kuin siihen törmää. Joo, siis ajotaidosta ei jää tälläkään kuskillekin. Just näin, mutta sitten se, ehkä se ulosanti ja muu ei ole samanlaista, niin mitä haluttaisiin tai mitä Jenkeissä oletetaan, että se on, että sitten niin Akista näkee sen jenkkikokemuksen ja sen kaiken, että se pystyy kertomaan asiat niin kuin ihan silleen vettä vaan. Ja se on totta kai tehnyt sitä vuosia ja opetellut sitä, että niin kuin siinä on ihan hyvä esimerkki ottaa kyllä. Ehkä mä olin kuskin juniorinkin kiinni, että katsoa minkälaisia haastatteluja se antaa ja minkälaisia ne on. Että se on ihan kova. Yhtenä kyllä, niin kuin, jos Rinteen Topia itse pidän todella kovan ennakkosuosikkina, niin pidän myöskin Juntusen Aleksia. Joo, mä olin jo viime kaudelle aika ylös nostamassa. Ja tavallaan kyllähän se nousikin aika ylös, mutta se tulee olemaan oikeasti yllätys. Mä uskon, että siitä tulee. Nyt sen tietysti, kun se menee vielä Crane Hillin taakse, että siinä on vähän ehkä, tulee sieltäkin apuja. On varmasti kärkikolmikossa ja podiumipaikoilla nousee olemaan, että eikö Juntunen haastanut aika monta kertaa Pihlajaankin viime talvena? Kyllä, siis sehän on ihan, se on ihan oikea kisakuski. Niin, se on siinä ihan niin kuin, siinä rajalla, että niin kuin, paljon puhutaan sitten. No edelleen pakko sanoa se Pihlajan dominanssi, kun se on ollut niin järjetöntä, mutta ei se enää ehkä ole. Kyllä se tulee Juntunen, Rinne ja Pesonen tulee myöskin. Niinku, kyllä mä näkisin, että nyt jos niinku, kaikki tähtimerkit on kohdallaan, niin voisi olla Aleksin kausi. Joo, ja sitten kuitenkin pitää muistaa, että meillä on yksissä SMissä, niin yhdessä erässähän kuitenkin Rehu piti Pihlajan takana. No joo, se. Tämäkin pitää muistaa. Mä voin sanoa, että Allu on siitä muistuttanut aika monta kertaa, mutta sekin pitää muistaa kyllä, ja se on ihan taivaan tosi. Että niin kuin, Akit, Pesosestahan ei ole kuulunut siis kyllä mitään, sehän on niin kuin selkeä, että niin kuin taaskaan kerran, että ei tiedä niin kuin, mitä se on tehnyt kesän vai onko se tehnyt mitään. Niin, että onko reenannut, ryypännyt vai rakentanut. Että niin, ehkä kaikkia tai sitten ei. Mutta niin kun, jos mennään vielä Alluun kohta, niin kyllä se Pesonen vauhti piisaa muu, mutta sitten onko halua samalla tavalla enää? Niin, ja onko ollut aikaa? Se on kuitenkin, kun on joutunut työelämään, tehdä töitäkin. Niin. Kyllähän se vie, se on tuo työ silleen ilkeä, se sotkee monet hyvät harrastukset. Niin, siis sotkee hyvän vapaa-ajan. Joo. Tai kivan vapaa-ajan. Monella on työnteko on pilannut hyvän moottorikelkkailija. Niin on. Ja niin kuin Pesosellahan kanssa sama homma oli, että se oli semmoista aika niin kuin ylänousua. Ensin Watercrossin kaikki mahdolliset voitti mitä pystyi, sen jälkeen tuli Snowcrossiin, katsoi ensimmäisellä kaudella vähän, ai niin, täällä ei muuten pidä hyppiä samalla tavalla kuin mitä on ajateltu. Ja sitten se vähän tasottu ja rupesi menemään niin kuin todella nätin näköiseksi se vetäminen. Mutta sitten, niin kuin, haluaako siitä nyt sitten sen jenkkipaikan tai ei, niin se on ehkä varmaan semmoinen, mikä tulee niin kuin jakamaan sitä koko kisasarjaa. Joo, en tiedä, olisiko siinä sitten melkein valmis mies, insinöörimies, niin kyllä se varmaan Lontoon murteellakin pärjää. Joo, aivan varmasti. Ja vauhtikin riittää. Niin. Että sekään ei niin kuin ongelma ole. Mutta aika monesti se on sitten rahasta ja halusta.
että haluaako niin paljon sitä. En ole Pesosenkaan jutellut, en tiedä. Niin. Olen yrittänyt laittaa Akille viestiä, mutta en tiedä. No, se on muista hauska. Aki muistaakseni vastasikin, että joo, tehdään vaan, ja sen jälkeen ei kuulunut. Mä en tiedä, että meillä on se hyvä mahdollisuus pistää vääriä huhuja liikenteeseen, niin rupeaa sieltä pikkuhiljaa ottaa yhteyttä. niin. Kyllä se varmaan koita soittaa sitä. Mitä helvettiä, se puhutte. Mutta sitten sama tuolla, niin kuin, no Ylä-Onnevuorella Roy, helkkarin siisti kausi. Hyvä kausi viime kausi. Joo, se oli... Sarja vitonen. Joo, ja kun nimen kuuli koko ajan, kun selostusta seurasi ja tämmöistä. Vähän ehkä taustalla ollut, sen pitkään ajanut, mutta viime kausi oli kyllä semmoinen selkeä. Oli makea kausi. Tai sitten se Rehun kanssa aika paljon vaihella, niin kuin kumpi oli aina eellä ja niin kuin keskenään. Et se oli niin kuin tosi siisti kausi nähdä. Puustisen Leevi toivottavasti tulee. Leevillä on ollut hienoja kausia. Toivottavasti jatkaa tälle kaudelle. Oli nyt Proon 6. Oliko ensimmäinen Pro-kausi? Muistanko oikein? Oliko Pro-liteen? Eikö sekin sieltä ole? Että niin. Silläkään ei ole vielä, niin kuin, ei ole vielä ehtoopuolella. Just näin. Että sieltä sitten niin kuin 6. Niin todella hyvä. Ylipahkala Juuso myöskin. Oliko ensimmäinen Pro-kausi? Oli, kyllä. Nyt en lähde väittämään, mutta saatan valehdella sujuvasti. ja Aitto-Ojan Hermanni on kertonut, että lopettaa. Joo. Haluaa siinä on kanssa työhön. Perhe, joka on pitkään ollut kyllä snowcrossin parissa. Ja... On joo, ja isä-poika meiningillä menneet aina. Joo. Ja tietysti Oulun stadioncrossia. Niin isket Aitto-Oja tekee, mikä on niin kuin makea juttu. Mutta jos muistan päivityksestä oikein, niin Hermanni sanoi, että haluaa keskittyä niin kuin duunin tekemiseen. Joo, yritykseen. Niin, että omaan firmaan. Sekin on ihan fiksu. Se on niin kuin järkevää jossain vaiheessa. Joo. Eihän kukaan tästä hommasta, tai aika harva jää eläkkeelle. Niin, no ei joo. Ei välttämättä. Tai en tiedä. Elias Ishol jäi just. Se on ainut. Toistaiseksi vielä. Mutta no viime vuonna sarjan 9. Aleksi Allu-Rehu ei pitänyt kuulemma ajaa. Joo, vähän niin kuin viime tinkaan taisi ruveta vasta kelkkaakin hommaamaan viime kaudelle. En tiedä, meinaako ajaa. Mä tiedän, että Allu kuuntelee näitä, että en tiedä, niin kuin, meinaako ajaa. Ajaako? En, minäkään ole nyt Allun kanssa ollut puhelimessa vähän aikaa. Mutta jos sen väärin tuossa katsoin, eikö se ollut kuitenkin tuolla kelkkamessuilla jollain FXR-osastolla tai jollain hommissa, niin puhuttu rivien välistä luettavissa, että voisi olettaa. Jotakin on tehtävä sponsori eteen. Että... Voisi olettaa, että sillä varmasti. Sehän on hauska, kun on aikaisemminkin puhuttu, että kelkkamessuilta näkee juurikin sen, että ketkä ajaa ensi vuonna, jos sattuu tiettyjä osastoilla olemaan. Mutta kyllä vielä voisi Allu yhden kauden ainakin tönästä. Jos ajaa, niin mä oon ihan varma, että se on sijoitustaulukossa ylempänä. On varmasti, joo. Se oli nyt 9. Niin kun kuntohan sillä riittää, pää sillä riittää ja niin kun ajo. Se huimuuskin on poistunut. Niin, juuri näin, että se ei ole enää niitä aivan sairaita triploja tai tuplia tai muita vastaavia. Että se on niin kuin, se terävin kärki on hiottu nyt pois sieltä. Niin kyllä siinä vielä niin kuin ätäkkiä kuitenkin on, että se syttyy vielä siihen ajaksi. Joo, sitten siinä on sellainen yksi ihminen, joka voisi paljon enemmän somea käyttää. Alluhan on hyvä niin kuin somepersoona. Kyllä. No. Ja siinä mielessä vielä hieno kuljettaja, että Alluhan jaksaa nämä pikku juniorit käydä jututtamassa, kyllä, moikkaamassa, antaa läpsyjä. Allu on tosi hyvä lasten kanssa. Minun tyttö silloin, kun se oli pieni, niin se oli aivan Allu-fani. Aivan. Et sillä on vieläkin kaikki Allu-pipot ja julisteet ja tämmöistä, mitä on Allulta saatu, niin ne on tallessa. Ja sen takia vaan, että Allu jaksoi jututtaa sitä. Ja ei se ollut montaa, vaikka siinä varikolla oli kiire. Kysyit, mitä kuuluu Ronja ja haluatko käydä kelkan päällä istumassa ja tuommoista. Niin se pikkutyttö oli sillä kertaa myyty. Joo, ja kun ne on tärkeitä juttuja kanssa, mitä pitää pystyä niin kuin tekemään. Niin kuin, koskaan ei saa olla liian kiire. Varsinkin junnujen kanssa niin kuin jutella. Niin kuin, toki aina välillä on vähän hoppua, aina ei pysty niin kuin tekemään ja muuta vastaavaa ja juttelemaan, mutta sitten niin kuin,
koittaa ottaa sen tilanteen haltuun, niin se on niin kuin hyvä ja positiivista. Olisiko meillä siellä muita? No Miika Lammi tulee takaisin. Se käytiin tuossa jo vähän viime jaksossakin läpi, että Jokikone Racing-tiimi sieltä löytyy. Onneksi. Siinä on kuitenkin hyvä kuski. Olisi ollut sääli, jos se olisi jäänyt pois. No joo. Kuitenkin ihan täysverinen haastaja. Kyllä. Elias Paheri. Onko siitä tietoa? Onko se Tuleekohan muuten takaisin? Ei ole muuten minkäännäköistä kärryä. Se parantui kyllä, joo. Tässä samalla nyt kyllä niin kuin katon ihan tuolta, löytyykö täältä Instagramista tai jostain. Tämä on aina just tällaista tämä ehtiminen. Mutta sekin, että vaikka parantuu fyysisesti, niin jääkö sitten henkisesti vielä kuitenkin, että uskaltaako enää. Se aika helposti jää tuonne takaraivoon sitten kuitenkin siihen kurviin, kun tuut, että no ehkä kyllä siihen pikkumörkö jää, sanotaanko näin. En tiedä, saattaisi se vaikka tullakin tuolta Itävallasta asti. Tai toivoisin tosi syvästi, että niin kun tulee 23-24-vuotias kaveri kuitenkin, niin toivos, että se tulisi ajamaan vielä. Mutta sen tietysti aika tuossa näyttää, että pystyykö lähteä. Niin, missä vaiheessa rupeaa sitten perheyritys painaa niin paljon, että... Niin kyllä. Niillä on aika isot tiluksetkin siellä Itävallassa. Olen kerran käynyt siinä pyörimässä, niin tai 2 kertaa on käynyt siinä samassa kylässä, mutta kerran nähnyt sen myymälän siitä. Niin on aika raju. On aika raju, että ne painaa sitä niin skidoo-tavaraa sinne niin vuoristoon ihan järjettävällä määrällä. Ja ne on makeita laitteita, mitä ne tekee ihan itse siellä. Niin on hurjaa. Ja myöskin Elias on siellä töissä. Niin varmasti sekin vaikuttaa. Lauhaluoman Rikun tiedän, että ainakin viime puheiden mukaan niin olisi tulossa myöskin tuonne Pro-luokkaan näin niin kuin viime vuoden listasta tästä nyt jos katsoo. Mutta siinäpä ne on no, Myrsky Rissanen, maybe, voi olla. Joo, ei ole siitä tietoa, että Myrskyllä oli vanhat kelkat myynnissä. Silläkin on vielä aikaa. On hyvinkin. Mites katsotaan täältä nyt, mitä siellä on viime vuoden Pro Litessä. No, Lehtisalon Ville. Ehkä semmoinen niinku kova comeback-mies, Euroopan mestari, aika raaka kaveri. Villehän on ajanut siis ennenkin ja niin kuin Villellä on enemmänkin siis vanhoja näyttöjä niin sanotaan. Vanhoja näyttöjä kyllä. Et niin kuin, vaikka se tuli tälle viime kaudelle aika silleen niin kuin uutena kaverina. Mutta ensi kausihan menee sitten, jos ajaa, niin se on prossa oltava sitten. Totta muuten. Niin onkin, joo. Mutta siinähän on kova. Että jos Lehtiville menisi niin kuin prohon, tai meneekin, jos ajaa. Ja siinähän on kova. Onko 3 parasta vai 2, kun sinne nostetaan automaattisesti? Niin taitaa olla. Siinä on kova. Koska no ikähän sillä piisaa kyllä. Että hänkään ei siitä niinku, se on 30 tältä puolelta. Joo. Ja nyt se on sitä iäkkäämpää puolta. Kun taas, että se olisi 20 siltä toiselta puolelta, niin sitä ei ole. Että kyllä varmaan niinku Ville voi olla ihan kovakin pro-vastus. Ollilan Niklas. Ainakin täällä on numerot vahvistettu. Onko siellä Niklas ajoi Pro-liteä ennen sitä 14-16 junnuja ajoi 2-4 kaudella, että jäisikö vielä Ollila sitten tuonne niin kuin Pro-liteen. En tiedä. Paha mennä sanomaan. Huuko Rinne, veljekset Rinteen toinen Rinne, ajanut Pro-liteä nyt aika pitkään, oli 3. viime vuonna. Ainakin somesta päätellen reenannut kanssa aika paljon, että nousisiko siitä sitten kanssa. Sittenhän täällä on niinku vanhatalot, Atte ja Niklas, molemmat tullut siihen Pro-liteen nytten. Siellä on aika
kova ja tiukka kärki nyt sitten jo rupeaa olemaan. On siihen vielä Tukiainen, Luka, todella kova. Ja kiristi tahtia minun mielestä koko kauan aikana vauhtia tosi paljon. Todella paljon, joo. Ja Lukallahan oli niin kuin tosi makea kausi, siis kaikin puolin. Et sieltä voidaan kyllä odotella nyt kanssa aika hyvää. Niin, myrskyvaroitus on annettu. No kyllä, kirjaimellisesti. Ja sitten toki viime vuonna Pro-Liteessä niin kuin sarjan 7 Kuivalaisen Tero. Ei välttis. Lähteekö vielä? Eikö lähde? Vähän veikkaan, että noin niin kuin lajipäällikkönä niin ei lähde. Eikö Tero ilmoittanut myöskin, että lopettaa ajamisen nyt ja laittaa hansikkaat naulaan ja keskittyy nyt sitten niin snowcrossiin omalta osaltaan, niin eiköhän se nyt sitten, niin Tero ei varmaan tuossa Pro-Liteessä enää ole, voin ehkä sanoa. Näin minä veikkaisin. Kotalan Valtteri on täällä myöskin ollut todella kova nuori kuski. Taisi nousta viime vuonna Pro-Liteen. Kyllä, oletan, että varmasti vielä ottaa sieltä Pro-Lite-kausia alle, koska 17-18-vuotias kaveri pyöreästi, niin ei vielä kannata ehkä sinne Pro-luokkaan lähteä höntyille tai tekemään. Ja onhan täällä niin kuin Anton Salmelaa, Laurila Jesse, Väinö Lehtosta, Ville-Veikko Leppänen. Tietysti nyt kun ollaan Joensuussa, niin pakko nostaa kyllä Leppänenkin täältä. Jäi vähän vajaaksi kausi muistaakseni Leppäsellä. Ja Laurilla nostasin kanssa. Kyllä. Tullut kyllä. Et Laurila Jesse on kyllä sellainen kova tekijä siellä myöskin. Eikö se viime vuonna nousi kanssa? Eikö toissa vuonna tuli jo Pro-Liteen, joo. Niin kuin sportin kautta. Joo. Pro-Liteen. Et silleen ihan niin kuin kova. No sitten täällä tietysti löytyy Niilas Kemi Hettaa. Halosen Eliasta löytyy täältä myöskin. Eliaksesta en ole ihan varma ajaako. Ja sitten on tietysti näitä ruotsalaisiahan on paljon täällä. Ja muita, ketkä on ehkä käynyt sen 1-2 kilpailua ajamassa. Mutta sitten niin kuin harmi sinällään, että Emil Hertteen ei tule nyt tälle kauelle. No, näin minäkin kuullut itse asiassa huhua, mutta syytä en tiedä. Miksi, onko puolustusvoimat vai? No kun taisi juurikin olla näin, että valtio kutsuu Hertteeniä ja ei nyt niin tule nyt tälle kaudelle sitten enää. Sanotaan, että siinä varmaan on sitten suhteellisen sähäkkä kelkka lähetti. Että... No siinä on varmaan niin kuskipuolelle, jos lähtee, niin se on aika kova. Joo, siellä rangeri saa kyytiä kummasti kuusikossa. Kyllä se niin saattaa olla. Joo, kyllä se oli niin, että Hertteeni ei tuu tälle kaudelle, mutta... Mutta siinähän on taas Hertteenin perhe semmoinen moottoriurheiluperhe, että siinä on taas valmis kuski ulkomaille suoraan. Joo. Osa antaa haastattelut ja kyllä. Kaikki mahdollinen käyty perheen sisällä ja taustat läpi tehty. Joo, ja se on rakennettu hienosti ylipäätään se koko Hertteenien niin kuin motorsporttiperhe ja matka ja kaikki ne. No tietysti iso, tai niin kuin Viktor Hertteen siellä on kanssa. Ja hänkin on aina ollut hyvä siinä, antanut haastattelut. Sama Mattis, niin kuin vanha kelkkalegenda hänkin, niin kyllä ne on aina osannut sen haastatteluhomman. Ja se mitä on Jokkiksessakin nähnyt Hertteenin klaanin niin kuskeja, niin ne on kaikki ihan kuin samasta puusta veistetty, että ne handlaa sen jotenkin niin kuin todella hyvin. Korrekti suomenruotsalainen siellä. Niin että siitä on, niin kuin, se on ollut magea mun mielestä seurata se niidenkin touhu. No yksi semmoinen mielenkiintoinen, tai varmaan yksi mielenkiintoisimmista, jos ei mennä junnuluokkiin, niin naisten SM. Joo, sieltä on, miten se sanottaisiin? No Saakahan nyt lähti jenkkeihin, joka on ihan hyvä. Saahan tuo muu porukka. Mä uskon, että ensi kausi on tosi tiukka. Siellä tullaan ajaa oikeasti kilpaa. Tosin kyllähän sieltä löytyy siis sen tasoisia kuskeja viime kaudellakin, että kyllähän esimerkiksi Emma, niin sehän haasto kyllä Saakaa. Todella paljon. No se on niin kuin positiivista. Että ei tuo pisteero 41 pinnaa niin kuin koko kaudelta, niin ei se nyt sitten ihan älyttömästi ole. Joo, ja sitten mun mielestä tuo pisteero ei edes kerro sitä totuutta, mitenkä tiukkaa kisaa sille välillä käytiin. Kyllä, just näin.
Et tuosta jos katsoo, niin Laamasen Emma, Viktorialainen, Kauvasaaren Venla, Nanna Peteri, Turusen Noora, Susa Kallio, Pipsalaitila, Isla Honka, Veronikalainen ja no täällä Elise Viltokkia myöskin, Hanna Jakobson ja Elise Jonsson. Ja tulee kyllä raaka kausi niin kun, ja tasainen. Joo, siinä on, sitten on muutama niin kuin aloitteleva nuorkuski, jotka on jo viime kaudella väläytteli, tai nuoremmat, että ne tulee sieltä jo, ja sanotaan, että kokemusta saa arkkuutta pois, niin varmasti vaan kärki tiivistyy ja peräpää rupeaa olemaan lähempänä kärkeä. Tuo naisten sarja minun mielestä niin kaipaisi lisää kuskeja. Olisi Kyllä. tosi hienoa, jos saisi uusia harrastajia. Että kaikki on tervetulleita. Mutta sitten taas kyllä se on vaan niin kuin, se vaatii paljon. Ja siis niin kuin eri tasoisiakin harrastajia mielellään, kunhan nyt saataisiin niitä uusia kuskeja ja uusia mimmejä sinne niin kuin ajamaan. Se olisi niin kuin makea, että jos joku tässä nyt kuuntelee sitä tai niin kuin miettii, että pitäisikö, niin pitäisi lähteä. Ehdottomasti. Että kyllähän siellä niin kuin pärjää ihan mikä taso se tahansa onkin ja mikä se aja on, onko se ensimmäinen kausi vai toinen kausi menossa tai muuta, niin ei muuta kuin tervetuloa vaan ja sinne vaan sekkaan reenaamaan. Että kyllä se niin kuin homma toimii. Joo, ja ei se tarvi ihan pakkauskilpuri olla. Ei todellakaan. Sitten se on sitten jokaisen oma päätöstä, missä vaiheessa ruvetaan menee sille tasolle. Mutta niin kun, kyllä siellä voi olla vielä, niin kun, vielähän siellä on ihan kilpailukykyisiä artikättejä, mitä ei pitkään aikaan tuotu linjalta pihalle. Joo. Ja siis se mikä niin kuin siisteintä on ehkä ollut nähdä myöskin välillä juurikin niin kuin naisten ja junnuja ja muiden tällaista ja pro-litenkin puolella ja ylipäätään, että niin kuin sillä puolikaasukitillä, niin sillä pärjää kyllä itse asiassa ihan helkkarin hyvin. Se ei oikeasti edes anna anteeksi tai anna tasoitusta niin paljon. Suorilla totta kai, kun et saa siitä niin kuin voimaa niin paljon. Mutta se ei läheskään niin repivä. Itsekin mitä kävi kokeilemassa joskus jotain puolikaasukittivehkeitä, mä luulen, että mä olisin ollut parempi semmoisella. No niin, minäkin. Koska se voit oikeasti laittaa sen kaasupohjan. Ja se ei revi silleen. Ja se ei, niin kuin siinä mutkasta, kun sä lyöt sen kaasupohjan, niin se ei pelota. Niin juuri näin. Se varmaan niin kuin monillekin ihan niin kuin sportin harrasteen, kokeilkaa sellaista ensin. Ja testatkaa sillä se ensin se meininki. Ja sitten ehkä niin kuin siihen täysin. Ehkä se ajo tunnu niin kovalle siinä ajovaiheessa, mutta voi olla, että kannattaa kelloa vasta kokeilla sitä. Niin, kun se kehittää ihan eri tavalla. Ja sitten niin kun kelloa vasten, kun sitä kokeilee, mä väitän, että siinä ei hirveästi oikeasti häviä. Ei niin kuin oikeasti häviä. Saattaa jopa voittaa. Juuri näin. Että siinä ei ole sitten niin kuin voimaa liikaa. Ja sitten et saa väsytettyä. No tietysti me ollaan niin pullukoita molemmat tai niin kuin vanhoja, että niin kuin, tai me on pullukka, mutta sä oot vanha. Niin siinä ei välttämättä niin kuin väsähäkään niin nopeasti. Niin. Ehkä. Tai sitten se on vaan huonosta kunnosta kyse, että muuta vastaavaa, mutta kyllä tässä on niin kuin isot odotukset on tähän naisten sarjaan kyllä. Tämä on kova. Tästä tulee niin kuin kova. Junnuissahan on sitten kans paljon erilaisia kovia kuskeja. Peetu Joutsen, aika suvereeni, oliko pelkkää tolppaa muistaakseni, jos en väärin muista, niin Peetulla taisi olla, no joo, ykköspaikkaa, ei sillä ollut yhtä kakkospaikkaa niin kuin viime kaudella, että toimii todella hyvin. Niklas Pokka, täällä myöskin Tukiaisen Otto, 14-16 junnujen kolmas koko sarjassa toimii todella hyvin. Laurikkala Arttua löytyy, Töhösen Timi, Veeti Loukko tulee takaisin nyt koko kaudelle. Ja Vekar Kristensen ja Ojakosken Leo, Oskari Ruotsalainen niin kuin junnupuolelta SM-sarjassa sitten, onko meillä vielä tuolla 11, 12, 13, 14, kun tämä on Suomen kuppia. Niin, on Suomen kuppia sitten jo. Että tuleeko niin kuin Juujärven Eemeli esimerkiksi, joko alkaa ikää olla sellainen, että voi sinne 14-16 SM-puolelle tulla, why not? On siinä kanssa ihan niin kuin kovaa kauraa.
Että kyllä tuossa niin on tulossa mielenkiintoinen kausi, plus se, että kun ei tiedä yhtään, että mitä uusia sieltä tulee. Niin, mutta jälleen kerran tämä kuskit, se sosiaalinen media. Ilmoitelkaa itsestänne, please. Olisi niin kuin positiivista. Niin, siis pistäkää vaikka perättömiä huhuja liikenteeseen. No sekin käy. Silläkin saa näkyvyyttä. Kaikki käy, paitsi liian pienet kengät niin kuin tämmöisessä vaiheessa. Mutta tiimeistä. No Jokikonen. Mikä on Jokikonen? No, Lammi ajaa, mutta kun viime kaudellahan puhuvat jo, että Jokikonen tiimi olisi lopettanut nyt, kun saako lähteä tonne. Eli mikä on Halosen tilanne? Ajaako Halonenkaan sitten? Onko tiimiä? Mutta viime kaudellehan tosi hieno lisää oli, kun Jokikonen rupesi tulemaan kanssa rekalla, että sinne rupeaa se varikko näyttää. Se on makea. Alkaa olla Amerikan meininkiä. Kyllä. Ja junnukuskeista junnutiimi Komulainen Motorsporttihan oli kanssa isolla trailerilla ainakin paljon mukana. Mutta onko ne Suomessa? On varmasti, koska siellähän on Jenkeissä, niin on Jonilla on eri traileri. Joni ainakin luultavasti on lähdössä Jenkkeihin, mutta ja siellä on mun mielestä eri traikku, että niin kuin Jukka pistä viestiä tyyppisesti. Mutta Komulainen Motorsportti on ollut viime vuosina myös kivasti kyllä niin kuin isosti messis mukana. Ja näyttävän näköinen kärri oli vielä oikeasti. Että on. Siinä on laitettu kättä oikeasti vähän syvemmälle taskuun. Ja ehkä kovimpia julkistuksia niin kuin tälle kauan alulle, niin Juntunen Crane Hill. Puhuttiin siitä jo aikaisemminkin. Tukiaisen Otto Crane Hill ja ajaa näköjään juniori 14-16. No tässähän nämä lukee, mitä näitä arpumaan. Tukiaisen Luka Pro Lite, Juntunen Pro. Sitten Niilas Hottinen mikrojunnuihin snowcrossiin. Eli siellä myöskin niin kuin Hottisen suku jatkuu. Sukunimi velvoittaa ajamaan. Ja... Kyllä. Ja ajaa muuten sen numerolla vielä kaiken hyvän lisäksi. Ja no Laamasen Emma tietysti löytyy täältä myöskin. Ja Hottisen Jesse on ilmoittanut, että ei enää aja. Et nyt se on niin kuin Niilas Hottinen, joka lähtee jatkamaan suvun perinnettä siltä osalta. Ja tähän väliin käydään lyhyellä mainoskatkolla, mutta myöskin otetaan puhelu tuonne Crane Hilliin ja soitellaan nyt tolle Tukiaisen Petrille. Niin saa Petri ihan omin sanoin kertoa, että minkälaisella tiimillä mennään ensi kaudella. Ja kuten tuossa äsken spekuloitiin sitä, että Crane Hillillä on toisenlainen tiimi, niin kyllähän me nyt Tukiaisen Petrille soitetaan ja kysytään, että minkälainen tiimi. Eli tervetuloa Tukiaisen Petri. Terve vaan ja kiitos, että sain tulla vieraaksi kertomaan vähän tulevan talven, mitä ollaan juonittu. Viime kerroksella, kun puhuttiin, oli vakavammat aiheet ja oltiin vähän enemmän tosissaan. Toki nytkin on vakava aihe, koska puhutaan teidän tiimin koostumuksesta, mutta mitä on Crane Hillillä tulossa nyt kaudella 2026? No tietysti se, että nyt voisi sanoa, että aika nälkäinen joukkue niin sanotusti, että ehkä tässä niin kun, nyt kun ajatellaan jälkikäteen viime vuosia, niin vähän on en mä sano, että downshiftattu, mutta niin kun, vähän varovaisemmin menty tuon tiimin puitteissa, mutta nyt tietysti näyttää tulevaisuus taas siltä, että kannattaa meidän siihen panostaa ja ollaan saatu kyllä tosi hyvä kokoonpano nyt niin kuin kuskien puolesta ja siksi on hyvät odotukset, että hauskaa tulee olemaan tämä talvi. Että siinä se niin kuin pääpiirteitä on, että kuskeja on enemmän kuin vuosikausiin kuskerissa ja päästään taas aamusta iltaan pyörimään radoilla sieltä kuskien toimesta. No, lähdetään siitä liikenteeseen, että teillä on uusi Pro-kiinnitys
eli Joo. Juntusen Aleksi Torniosta. Kuopio ei ole ihan siinä Tornion vieressä, niin miten Aleksi tuli teidän tiimiin? No Aleksi on tietysti, me ollaan monta vuotta tehty jo yhteistyötä, mutta ollaan niin kuin tunnettu ja reenailtu porukassa ja muuten niin kuin jaettu ajatuksia ja koettiin, että meillä on kyllä niin kuin tulevaisuuden suunnitelmat ja ne niin kuin ajatusmallit hyvin samansuuntaiset ja sitten tuolla taustalla on niin kuin Kosken Pekka, mikä kisainsinöörinä meilläkin tänä vuonna on, niin se on molempien porukoiden kuskien taustalla ollut. Sille on niin kuin meidän kuskien taustalla ollut vaikuttamassa jo monta vuotta ja Aleksin taustalla ja sitä kautta niin kuin meillä oli vahvoja synergioita ja hyvin paljon niin kuin yhtäläisyyksiä, niin sen takia tämä oli itse asiassa aika luontevakin, että vielä tiivistetään sitä yhteistyötä. Saadaan, tietysti kuskit tiedetään jo, että kuskit on kovassa kunnossa ja on taitoa ja kykyä, mutta sitten vielä se, että löydetäänkö vielä niin kuin laitepuolelta sitten niitä synergioita, sitten saataisiin vietyä vielä eteenpäin kuljettajia, että olisi semmoinen kalusto alla, mikä varmasti on sitten niin kuin loppuun asti kyvykäs sitten menemään sinne ihan podiumipiikkipaikoille ja totta kai tietysti kuskit pystyy tukemaan paljon toisia ja hyvin vahvat synergiat, siitä se kaikki lähti ja tietysti kaikkihan tuntee, jotka lajin piirissä on 26 numero Aleksi Juntusen, niin onhan hän niin kuin absoluuttisesti lajin hienoimpia herrasmiehiä ja on erittäin suuri kunnia saada tämmöinen kuljettaja meidän porukkaa ajamaan. Juntunenhan ajaa skiduulla, voidaanko olettaa myöskin, tai ainakin somesta on katsellut, että siellä on muutkin kelkat ja muillakin kuskeilla skiduuta nyt sitten alla. Joo, kyllähän meillä niin kuin skidota on hyvin vahvasti jo ollut vuosikausia, mutta nyt on sitten niin kuin, myös esimerkiksi niin kuin isossa juniorissa tuki se Otto, niin siirtynyt kanssa skidoon ja Emma ajaa naisessa Lynxissä, hänellä on tietysti omat niin tehtaan sopimukset ja toki luonnollisesti velvoittaakin, mutta muutoin pääsääntöisesti sitten skidoon väreissä sitten ajaa kuljettaa. No tuosta kun katsotaan kuskikattausta, niin totta kai veljekset Tukiainen löytyy sieltä, ja jos oikein katsoin, niin Otto lähtee siis 14-16, ja Luka vuorostaan Pro Liteen nyt sitä ajamaan tälle kaudelle. Joo, itse sama kuin viime vuonna. Sama niin kuin luokkajako on heillä ja tietysti nyt sitten myös niin kuin Hottisen perheessä, kun vanhemmasta kaartista siirryttiin tuolta Pro-kuviosta sitten niin kuin enemmän taustajoukkoihin, niin siellä tietysti tämä nuori härkä Niilas Hottinen tulee sitten pikkukelkalla ja saadaan sitä lumilingon parinaa saadaan nyt sitten myös mukaan porukkaan. Siitä se kattaus koostuu, että on pikkujunnua ja Otto ajaa viimeistä vuotta sitten isotta junnuissa ja joka nyt tietysti on muutama vuoden jo litessä vauhtia kokeillut ja ikänsä puolesta nyt niin kuin toinen niin kuin semmoinen varsinainen täyskausi ja on hyvin mielenkiintoinen nähdä, mihin nuorilla herroilla nyt sitten virta riittää ja uskon, että niin kuin Aleksi tuo varmasti sillä omalla kokemuksella ja näkemyksellään nyt vielä, että kuuluu saa rauhallisuutta sinne nuorillekin kuskeille, pääsee vaihtamaan ajatuksia niin semmoisen ihmisen kanssa, jolla varmasti niin kuin arvostus ja substanssi riittää sitten myös tukemaan näitä nuoria kuskeja. Siinä se tiimin niin kuin funktio onkin, että sieltä niin kuin kokemus ja näkemys, niin saa vähän niin kuin valuu alaspäin niin kuin ikäpolvittain. Ja se on hyvä piirre kyllä. Usketta. No Laamasen Emma totta kai naisten porukkaan. Sitten tulee mun mielestä mielenkiintoinen, koska Emmalla on nyt niinku todella hyvät asetelmat lähteä tähän kauteen ylipäätään. Ja miten tiimi, voidaanko odottaa kovia näyttöjä, podiumpaikkoja entistä enemmän, parempia sijoituksia nyt, koska se naisten jengi on aika napakka niinku yhtenäinen porukka nyt. No joo, ja tietysti siellä naisten luokassa on tietysti siellä on tosi paljon tason nostoja tullut niin kuin eri kuskeilla ja varmasti taso kovenee niin kuin vähän laaja-alaisemmin, että se on tietysti ollut niin kuin viime vuodet vähän enemmän tai vähemmän niin kuin Emman ja Saagan välistä näytöstä niin nyt on niin kuin vahva olettama kyllä, että siellä on tehty meidän käsityksen mukaan taustatöitä sen verran hyvin myös monen muun
kuskin taustalla, että on syytä odottaa, että se taso kovenee paljon ja varmasti joutuu Emma paljon töitä tekemään, mutta totta kai tämä on niin tosi mielenkiintoinen lähtöasetelma kyllä kauteen, että nyt toivon Emmalle paljon hyvää ja suurta menestystä ensi kaudelle, että kuljettaessa ainakin kaikki edellytykset siihen. Kyllä siinä varmaan vähän semmoista ennakkosuosikin viittaa ehkä saattaa olla harteilla. Täytyy muistaa, että niin kun vaihtuu laitteet, vaikka merkki pysyy samana, niin laitteet vaihtuu ja näin poispäin. Oletetaan kuitenkaan, että se ei mene huonompaan suuntaan, mutta totta kai kaikki tämmöiset muutokset, niin ne on kysymysmerkkejä siihen asti, kun lumi on maassa. Mutta uskon kyllä, että kyllä niin kun, se ei varmaan niin kuin turhaa se ennakkosuosikin viitta se harteilla on, mutta niin kuin laji on aina odottanut, niin ajetaan kausi ensin loppuun ja katsotaan sitten, miten se on mennyt. Extreme-laji on kyseessä. Niin. Kyllä, juurikin näin. Ja tuossa vähän sivuutitkin itse asiassa meidän tuossa Nikon kanssa keskustelussa, kun spekuloitiin kuskiuutisia, niin puhuttiinkin jo, että Jesse Hottinen ei jatka nyt ainakaan tällä haavaa, eli lyökö nyt hanskat sitten viimeisen kerran naulaan, että ei myöskään tulevaisuudessa mahdollisesti tule jatkaa, mikä no siis toki Jesse on oikein ihminen tähän vastaamaan, mutta niin kuin, mitä ainakin te ollaan keskusteltu, niin kyllähän se tilanne on, että Rovaniemen kisan jälkipyykki oli sen verran kova jalalle, että varmasti moottorikelkkailua jatkaa, mutta missä muodossa, niin sitä ei ole. Se on Jesse oikein henkilö kertomaan sen, mutta Rossin osalta varmaan voi olla, että niin kuin tannuttu ja nyt tietysti, niin kuin joskus Jessen kanssa vähän aikaisesti puhuttiinkin siitä, että se on tervetuloa siihen sorttiin, että se on sitten, kun pääsee taustajoukkoihin ja oma poika alkaa ajamaan, niin sitä ajetaan vielä kahta kauemmin sieltä radan varrelta, että se on erittäin mieluisaa hommaa, että ensi talvena Jesse pääsee senkin ihanuuden kokemaan, niin ei välttämättä hirveätä hinkua saata vähän aikaa ollakaan sitten radalle. Ei varmasti. On se sen verran kipiää touhua katsoa sieltä vierestä, että ei varmasti ole kyllä liikaa himoja enää sen jälkeen. Joo, kyllä just näin. Ja sitten niin näiden muiden meidän nuorten kuskien osalta, niin tosiaan niin mä luulen, että Ottokin paljon, ei se niin kuin tuossa tässä kausi videossa sanoikin se, että ei hän hirveästi ajattele vielä mitään tulevia luokkia, että keskittyy täysillä siihen luokkaan, missä ajaa ja kaikki aikanaan. Mutta tosiaan jää puolesta nyt viimeinen vuosi junioreissa ja nyt on hienoa, että hän on nyt niin kuin halunnut ajaa, vaikka on nyt viimeiset pari vuotta niin kuin, sitten aina niin kuin SM-pisteissä loppupisteissä niin ollutkin podiummiehiä, niin silti haluaa ajaa se junioripulun loppuun. Ja osataan tietysti odottaa sitä, että totta kai sieltä on nousemassa myös tosi kovia kuskeja, mitä on seurannut, ketä on luokkaan tulossa, niin tulee olemaan tiukkaa kausia olemassa olevia kuskeja, että ei sielläkään ei varmaan ainuttakaan podiumpaikkaa ilmaiseksi saa, että nuoria nälkäisiä härkiä koko luokka täynnä, niin tulee varmasti olemaan mielenkiintoinen. Ja liiteluokka nyt on tietysti, kun ei ole vielä tiedossa, että minkä verran tapahtuuko sitten luokkanousu ja toivottavasti jonkun verran nyt ainakin nousisi, että saataisiin prohon vähän lisää niin kuin pilskettä sinne viivaan, että kun viime vuosina vähän kapeaksi käynyt se rosteri siellä. Siitä syystä toivoisin. Ja nyt onkin hyvä, että on uusi järjestelmä tulossa, missä niin kuin tapahtuu tätä automaattista hissiliikettä, niin se ei vielä tälle kaudelle kirennyt. Liteluokkaa on vielä vaikea arvioida, mutta just kyllä niin Lukan osaltakin niin kuin viime vuoden näyttöjen perusteellakin, niin jos mies on vaan samassa kunnossa ja laitteet pelaa, niin vaikka kyllä olettaa, että podiumilla nähtäisiin myös Luka, että sillä tavalla kun ajatellaan niin kuin alas vain kaikki nämä luokat, niin ehkä niin kuin tiimin osalta niin historian mielenkiintoisin kausi on tulossa ainakin ruutupaperilla, mutta sekin on tietysti kokemuksen syvä ääni, että ruutupaperilla on turha jakaa yhtään mitään. Kauden lopuksi nähdään, mihin se riittää, mutta super mielenkiintoinen on tilanne. Ja ennen kuin päästään jatkamaan jaksoa, niin tähän väliin lyhyt kaupallinen yhteistyö Valostoren kanssa. Ja ihan suora mainos. Pakko suositella kyllä tälle kaavalle jokaiselle mekaanikolle tai huoltajalle tai muuta Lumoniten näitä LED-valaisimia. Mulla on tää Lumoniten pikseli, mulla löytyy tästä myöskin
pitempikin versio, aivan timanttia. Siis aivan timanttia. Tän saa myöskin ihan lähes melkein mihin tahansa, mistä vaan metallia löytyy, niin sen saa kiinni. Ei muuta kuin valo päälle ja homma toimii oikeinkin mukavasti. Näitä löytyy niinku eri kokoisia. Tämmöinen pieni on tosi kätevä. Magneettinen lataus, otsapantaa muuta tällaista tulee mukana. Ja jos haluat itsellesi juurikin tällaisen Lumoniten tai ihan mitä tahansa tarvit valostoreesta valoa pimeyteen, niin käy tuolla alla painamassa linkkiä, koska mitä enemmän käytte sieltä itsellenne tarvittavaa kampetta hakemassa, niin sitä enemmän myöskin samana tuette meikäläisen tätä podcastia. Siinäpä kaupalliset tiedotteet, lamput haltuun. Ensi viikolla ehkä joku toinen tuote, mikä on itselleni ollut käytössä. Mennään jakson pari. Siinäpä oli nyt sitten Tukiaisen Petrin mietteet tulevasta kaupasta. Kuultiin ihan totuuskin siitä, että ketä ja ketä ei. Ja täällä on ihan järjettömän iso tiimi kuitenkin. Ja mun mielestä tosi kiva edelleen, että niin kuin jaksaa tehdä isosti ja tehdä juurikin aika isolla pieteetillä koko touhua. Ja Pete haluaa kuitenkin niin kuin, tietysti niin kauan kuin pojat ajaa, niin kauan mennään tälleen ja tukee sitten juniorityötä ja samalla saadaan Niilas Hottinen sinne myöskin ja näin poispäin. Niin kuin arvostan suuresti kyllä, että jaksetaan vääntää. Mutta mites jos mennään tuosta vielä Loukko Racing-tiimissä, tulee olemaan Riku Veeti, eli Lauhalaman Riku, Veeti Loukko ja sitten Leon Loukko myöskin tuolla ihan pikkujunnuissa, eli Juuson poika. Okei. Sehän oli parasta koskaan, koska Mikkelissähän siellä oli Juuso Loukko, koska Leon ajaa Juuson Ponderilla, niin tuloksissa näkyy Juuso Loukko. Miten se pärjäs mikrojunnussa, Juuso? Ihan hyvin. Katoin vielä sitä listaa. Mitä? Ei ole. Mikä juttu? Ei muuta kuin napu äkkiä viestiä vaan tuolle tulospalveluun. Menikö tämä nyt ihan oikein vai eikö tämä mennyt? Kumpi siellä nyt ajaa? Mutta kyllä se oli poikaloukko, joka sen ajoi, tai Leon Loukko. Ja on makea, että tämä kiva nähdä, että se myöskin niin kuin Juuson puolelta perinne edelleenkin jatkuu. Ja ne on tehnyt kuinka monta vuosikymmentä töitä asiaa eteen, niin se on kyllä niin kuin hienoa. Joo, siis ja Loukkoon täytyy siinä mielessä kehua, että ne on hyvin paljon tukemassa muutenkin moottoriurheilua ja näkyy tuolla. Kyllä. Varsinkin, että ne on nyt jatkanut, koska tietysti en tiedä Loukon tilannetta, mutta kyllähän kaikilla koneliikkeillä on ollut välillä nyt vähän vaikeitakin aikoja. On todellakin, joo. Ei se niinku mitenkään helppo ole ollut. Ei varmasti ole, että siellä veneitä seisoo pihat täynnä ja sähköpyörät ja kaikki seisoo, niinku, on se ollut haasteellista, mutta se on niiden DNAssa. Joo. Ja he on itse se avoimesti kertonutkin, että se on heidän DNAssa, niin he haluaa tehdä ja tolskata. Niin kuin... Ja hienoa, on. On, kyllä. Ja se pitää hengissä näitä lajeja. Se on niin kuin ihan fakta. Toinen, kuka on ollut aina mukana, niin Kortteniemi Racing. Onko mitään tietoa? Onko meillä minkäännäköistä niin kuin tietoa kärryä tai varmaan voisin väittää, että sillä on ainakin niin kuin Pihlaja voisi olla, Kortteniemi Racing, Pihlaja olisi. Pesonen varmasti, jos ajaa, niin on. Ja hirveästi ei tännekään ole päivityksiä vielä tullut, mutta kaipa se siinä jossain kohtaa meille sitten selviää, että mitä Kortteniemellä ajetaan. Niin, se ei olisi huono tuonne someenkin, niin oikeasti vähän kesältäkin laittaa kuulumisia. Joo. Tämmöisenä vanhana datanörttinä niin voin kertoa myöskin, että niin kuin algoritmi tykkää, jos sinne laittaa. Että se leviää sitten myöskin ihan hyvin siellä niin kuin mukana. Niskala on ollut myöskin Kortteniemellä aikaisemmin. Jatkaako siellä, niin toivottavasti Prolite kuskina ollut ainakin tuossa aikaisemmin, niin jatkaako siellä vai mikä on homman nimi? Sitten mitä on? Kelkkakuume? Onko se kelkkakuumeella on tainnut enemmän olla kuitenkin niin kuin
Se ei... Ne ei ollut samalla tavalla silleen niin kuin omalla varikolla siitä. Ei, niillä on, no siis sillä porukalla, millä ajavat, niin ne on suurin piirtein siinä samalla alueella. Just näin. Mutta omilla autoilla ne kuskit tulee, että siellä ei ole kuitenkaan mitään niin kuin valmiiksi teipattuja isoja mainoksia ollut, mutta kuitenkin, että olihan siinä, eikö ollut, oliko Aitto Ojakin kelkkakuumeen alle? On ollut, joo, muistaakseni joo. Ne taisi olla kyllä omassa pilttuussaan, mutta sitten Rehu ja ketä muita kuskaan, niillä oli yhteiset alueet siinä. Ja... Muistan vielä ne hyvät Motulin mainoksetkin lisäksi, missä oli Aleksi ja Pesonen silloin. Joo. Mutta onko se PG Racing, mikä se on toi, mikä Pöntisen ja näitten juttu kanssa? Niillähän on hyvä meininki myös. Mun mielestä se on Pöntisellä, junnukuskeilla, niillä on kanssa ollut ihan siisti meininki jossain vaiheessa. Viime kaudella olisiko ollut? Joo, että sieltä rupeaa tulemaan sitten niin kuin uusiakin. Niin. Joo. Ja se on niin kuin positiivista vaan, että niin kuin toivottavasti vaikka pienessä talouspaineessa eletään itse kukin, niin saataisiin niin kuin lisää tuollaisia tiimejä. Joo, pieniä välähyksiä mun mielestä on ollut jopa, että niin kuin Laitila Racing-tiimi, että pistääkö ne vähän kärriä. Muuten on yhden ihmisen tiimi tällä hetkellä tai yhden kuskin tiimi, mutta kuitenkin ovat jo racing-tiimi sitten. Kyllä, joo. Biisejä löytyy heiltä ja kaikkea, niin. Mutta se oli aivan mahtava sekin vielä kaiken lisäksi. Ja itse asiassa sain semmoista viestiä itse Laitila Jannelta, että niin kun sieltä on tulossa vissiin vähän YouTube-kamaakin. Okei, no se olisi hyvä. Että silloin ehkä niin kun lähdetään jo viemään sitä hommaa taas eteenpäin. Et se olisi niin kun positiivista. En mä nyt löydä niin kun tähän hätään. Onko siinä kaikki äkkiseltään? No jotenkin tunnustaa, että nyt ei niin kuin, että eikö ole kerrottu, ei ole jäänyt mieleen. Että kyllähän se niin kuin, jos ei muuta, niin varikolla meteliä kun aiheuttaa, niin se pikkuhiljaa jää. Kyllä se jää, joo. Sama somessa, jos aiheuttaa meteliä, niin se jää mieleen aika helposti. Mutta sitten kun miettii niin muutenkin, jos ei käy tiimejä, vaan noita taustatekijöitä, eli sinähän on kuitenkin aina Korteniemi, ollut hyvin, Loukko on. Nyt on aika hyvin ollut Konelikin Leppänen siellä ja Jokikone. Kyllä. Leppänen tietysti se on niin kuin Greenhillin mukana. Mutta niin kuin sit yksi pois tästä, mutta tekijä kuitenkin, joka minun mielestä pitäisi nostaa välillä jalustalle ja kehua, niin Vuolappi. Kyllä. Sami Vuolappi on pelastanut niin kuin todella paljon. Eihän mekään olisi voitu tätä niin sanottua kossupullon kilpailua käydä, jos me ei olisi jostain nähty, kun eihän noita harrasteluokan tuloksia kukaan muu laske. Et kyllä on pakko nostaa siis Sami Vuolapille hattua. Mä oon kiittänyt sitä viimekin podikaavalla 1,000,000 kertaa ja edelleenkin kiitän, koska se pitää todella hienosti niin kuin kaikki systeemit yllä. Ja se arkisto on ihan jäätävä, mikä sillä on. Ja niin sitten ihan se, jäätävä. Kun ne tulee välittömästi sinne. Kyllä. Että se ei ole mikään, että jossain vaiheessa tippuu sinne taas jotain Exceliä, vaan se tulee Just heti. Näin. Ja niin kun, siellä on kuskien kaikki, niin kun, jos suurin osa kuskeista löytyy, kun klikkaat vain kuskia, niin sä löydät sen kaikki saavutukset ja tulokset ja kaikki muut, niin se on kyllä kova, todella kova. Ja no, yhteistyökumppanit SM-sarjallehan julkaistiin kanssa, siellä tietysti Loukko mukana, Rinteen K-Marketti, toki Tekki löytyy sieltä, mitäs täällä muuta. No Leppänen oli kanssa Machine Cars ja sitten Greenhillin mukana tulee myöskin LND, Scandinavian Fitness kuntosalilaitebrändi, aivan uusi laitebrändi, on Amokkia, Motulia, Korteniemeä. Aika hyvä, siis niin kuin arvostan, että on hyvä kattaus myöskin yhteistyökumppaneita. Ja varmaan vielä sinne sopisi. Varmasti mahtuu, joo. Että luulisi, että Suomesta löytyy joku sprinterikauppias tai joku muu tällainen. Niin, just näin. Kyllähän se on, sille varikolle kun meidät katsoo, niin kyllähän siellä on niinku semmoiset sprintereiden kokoontumisajot. Niinhän se on. Varmaan Suomen suurin sprinterikerho. Joo, ja on
isoja uutta. Tietysti osa on näitä läpijuostavia, vaikka ei ole ovet auki, että on siellä vanhempaakin löytyy. Yhden sellaisen omiston ja katon ympäri ajaneena, niin kyllä se oli läpijuostava myöskin. Ovet oli kiinni. Mutta kyllä sinne varmasti niin kuin löytyy ja mielellään niin kuin lähtekää messiin. Tähän podcastinkin. Totta kai, messiin, jos haluaa. Tästä kun puhuttiin noista tiimeistä, niin vielä tuli semmoinen mieleen, että esimerkiksi, onko Ounevan porukka tulossa? No sitä me on miettinyt tässä jo pitkään. Siis itse Mikko varmaan ei, niin kuin Nevalas Mikko ei varmaan aja enää, ainakin näin olen olettanut. Mutta kun ei tietysti Milastakaan ole kuulunut. Milahan ajoi kuitenkin jo ihan kärkivauhtia, että siinä olisi niin kuin oikeasti. Ja että olisiko sitten niin löytyy hanskat tiskiin tai missä on sitten Matso, eli Matias, en tiedä, niin kuin, tuleeko vai eikö. Laitelkaa viestiä. Joo, ja olivat kuitenkin näkyvästi mukana SM-sarjassa, että jos ei muuta, niin ainakin sitten, olisiko niistä tukemaan. Niin, just näin. Oliko tuo, mukas veteraanista ajoi Oonevalla tuo Korsumäki, niin olikin jo. Sehän ajoi ihan niin kuin silleen vähän epäreilustikin, että ei tullut välillä edes toiseksi. Ja Korsumäkikin taisi ilmoittaa, että ei vältsäri. No mulla on tämmöinen muistikuva, että se sanoi jossain vaiheessa, että ei jätetä muille tämä homma. On tullut ajamaan niin kuin 1,5 kierrosta kaikkia päihin koko vuoden, niin silleen, no voi muutkin ajaa. Aivan, niin varmaan voi. Mutta kyllähän nyt niin kuin viskari varmasti tulee ajamaan. Joo, siis. Eikö siinä ollut, varmaan tuleekin, ei siinä mitään, mutta eikö niilläkin ollut joku, siinä oli joku muukin kaveri siinä, ne ajoi vähän niin kuin yhdessä liikkua, tavallaan pientiimissäkin. Että Silvaani Vesa, toivottavasti. No niillähän on se oma tämä, mikä se nyt oli nimeltään. En muista kyllä juuri nyt sitä. Mutta niillä oli äärettömän kivan näköisesti kelkatkin teipattu. Joo, todellakin. Mun mielestä Silvaani voisi tulla ainakin sen niin kuin veteraanipuolelle ja viskari varmasti. Ja kyllähän tuo niin kuin viskarikin tuossa viime talvena houkutteli jengiä ihan oikeasti tulemaan sinne, että niin kuin tulkaa ajamaan ja kokeilemaan ja kyllä se tälleen niin kuin veteraaneiltakin lähtee ihan samalla tavalla. Täytyy siinä mielessä nostaa kyllä viskaria, että on fanaattinen moottoriurheilu. On, joo, se on pakko sanoa, joo kyllä. Että ajaa ihan kaikkeen. On, niin ja siis järjetön kunto. On, joo. Siihen niin kuin, mitäs se viskari on? Vähän yli 50, onko? On se vähän yli 50. Ei ihan jokainen 50 ole tuommoisessa kontekstissa. Voi sanoa kyllä, että on pannu itsensä kovaan. No, kirjaimellisesti. Mutta mulle ei tule kyllä nyt enää mieleen. En mä keksi. Että se olisi mielenkiinnolla, otan sitä Ounevaa. Onko niitä vielä tuloillaan? Jos Mikko tai joku kuulee tän, niin kertokaa. Kyllä sinne se Mannin alustalla oleva motorhomi varmasti sopii vielä. Mahtuu. Jos löytyy, niin mahtuu. Paikat löytyy. Joo, aivan varmasti. Eipä siinä mitään. Sitten se on siinä ja ensi viikkoon varmaan. Eiköhän siinä. Joo, toivon mukaan siihen mennessä on sitten saatu vähän huhuja ja jotain. Niin, että kuka tekee mitään ja onko kellään kelkkaa. Ja just näin. Ja jottei pelkästään meidän jorinaksi nämä viikkopolit, niin vähän vuorotellaan tässä niin kuin snowcross-viikkoa ja sitten vuorotellaan vähän pitempiä haastatteluja ja muuta mukavaa, niin pysykää kuulolla, muistakaa tilata kanavaa, tykätkää ja eikä siinä sen kummempaa. Kiitos. Kiitos taas. Taas.